Hei Anna, kiva, että pääsit tulemaan. Tervetuloa. Tämä on yksi parhaista saunapaikoista lähellä Helsinkiä. Hei Mikko. Kiitos, kun kutsuit minut mukaan. Tämä paikka näyttää todella kauniilta. Tuolla on järvi ja ympärillä on paljon puita ja luontoa. Missä me oikeastaan olemme? Olemme järven rannalla, aika lähellä Helsinkiä. Tämä on suosittu ulkoilualue, jossa voi saunoa, uida ja kävellä luonnossa. Ulkoilualue tarkoittaa paikkaa, jossa ihmiset viettävät aikaa ulkona ja liikkuvat luonnossa. Tämä on ihana paikka. Ja tuolta tulee jokin erikoinen tuoksu. Se tuoksuu savulta, mutta se on jotenkin miellyttävä. Mistä se tulee? Se on savusaunan tuoksu. Täällä on savusaunoja, ja ne ovat todella erityisiä. Savusauna on sauna, jota lämmitetään puulla monta tuntia, ja savu täyttää koko saunan. Sitten savu päästetään pois, ja jäljelle jää ihana pehmeä lämpö. Savusauna. Se kuulostaa todella erilaiselta kuin tavallinen sauna. Haluan ehdottomasti kokeilla sitä tänään. Miten pääsemme saunaan? Pitääkö meidän varata aika etukäteen? Ei tarvitse. Täällä ei voi varata saunaa etukäteen. Varata tarkoittaa, että sovit ajan etukäteen. Täällä ostetaan saunaranneke suoraan päärakennuksesta, ja sillä saa saunoa 2 tuntia. Ranneke on pieni nauha, joka laitetaan ranteeseen, ja se toimii pääsylippuna saunaan. Selvä. Ei varausta. Mennään ostamaan rannekkeet. Minä alan yrittää hoitaa sen itse suomeksi, koska haluan harjoitella. Hienoa, Anna. Se on paras tapa oppia. Minä odotan sinua tuossa pihalla. Jos tarvitset apua, tulen mukaan. Kiitos. Pärjään kyllä. Ainakin yritän. Moi! Tervetuloa saunapaikalle. Miten voin auttaa? Moi. Haluaisin ostaa saunarannekkeen. Tai oikeastaan 2 ranneketta, koska kaverini odottaa ulkona. Mutta en oikein tiedä, mikä sauna olisi paras. Voitko kertoa vaihtoehdoista? Totta kai. Meillä on 2 saunoja. Sähkösaunoja ja savusaunoja. Sähkösauna on tavallinen sauna, jossa kiuas lämpiää sähköllä. Kiuas tarkoittaa sitä laitetta, jossa kivet ovat ja jonka päälle heitetään vettä. Sähkösaunat ovat erikseen naisille ja miehille. Selvä. Entä savusauna? Kaverini kertoi, että savusauna on erityinen kokemus. Savusauna on todella erityinen. Se on perinteinen suomalainen sauna, jossa ei ole sähköä ollenkaan. Sauna lämmitetään polttamalla puuta kiukaassa monta tuntia. Savusaunassa löyly on pehmeä ja lämmin. Löyly tarkoittaa sitä lämpöä ja kosteutta, joka syntyy, kun vettä heitetään kuumille kiville. Se kuulostaa ihanalta. Haluamme savusaunaan. Mutta hetkinen, kaverini on mies. Voimmeko mennä samaan saunaan? Kyllä. Savusaunat ovat yhteissaunoja, eli miehet ja naiset saunovat yhdessä. Mutta uimapuku on pakollinen savusaunoissa. Onko sinulla uimapuku mukana? Kyllä, otin uimapuvun mukaan. Mikko sanoi, että tarvitsen sen. Paljonko savusaunarannekkeet maksavat?
Aikuisen ranneke maksaa 16 euroa. Mutta onko sinulla opiskelijakorttia? Opiskelijahinta on 8 euroa. 8 euroa. Se on puolet halvempi. Tässä on opiskelijakorttini. Kortissa pitää näkyä voimassaoloaika, eikö niin? Kyllä, juuri niin. Tämä on voimassa. Entä kaverisi? Onko hänellä opiskelijakorttia? Ei. Mikko ei ole opiskelija. Hän on kuntosalin ohjaaja. Eli 1 opiskelijalippu ja 1 aikuisten lippu. Kiitos. Selvä. Se on yhteensä 24 euroa. Tässä ovat rannekkeet. Laittakaa ne ranteeseen ja pitäkää ne koko saunomisen ajan. Sauna-aika on 2 tuntia. Tarvitsetteko pyyhettä? Meillä voi vuokrata pyyhkeen noin 5 eurolla. Minulla on oma pyyhe mukana. Mutta yksi kysymys vielä. Täällä on monta eri savusaunaa. Mikä on niiden ero? Meillä on iso rantasavusauna järven rannalla ja sitten uudempia savusaunoja. Ja sitten on pieni savusauna. Savusaunarannekkeella saat käyttää kaikkia savusaunoja. Yksi saunoista on hiljainen sauna, jossa ei puhuta, vaan nautitaan rauhasta ja hiljaisuudesta. Hiljainen sauna. Se kuulostaa mielenkiintoiselta. Kiitos paljon kaikesta tiedosta. Sauna-aika alkaa nyt, joten menen hakemaan Mikon. Ole hyvä. Savusaunojen pukuhuone ja pesutilat ovat tuossa rakennuksessa. Siellä voitte vaihtaa vaatteet ja käydä suihkussa ennen saunaa. Mukavaa saunomista. Vau! Täällä on ihana tuoksu. Se tuoksuu puulta ja savulta. Ja täällä on niin lämmin. Mutta valo on hämärä. Hämärä tarkoittaa, että valoa on vähän, eikö niin? Kyllä, hämärä on juuri oikea sana. Savusaunassa ei ole sähkövaloja, vaan valo tulee pienistä ikkunoista ja ovesta. Se tekee tunnelmasta rauhallisen. Tunnelma tarkoittaa sitä oloa, jonka paikka antaa sinulle. Esimerkiksi rauhallinen, lämmin tai turvallinen. Tunnelma on ihana täällä. Mutta mihin minun pitäisi istua? Tuolla on 2 tasoa. Ne ovat lauteet. Lauteet tarkoittavat puisia penkkejä saunassa, joilla istutaan tai maataan. Ylälauteet ovat ylhäällä, ja siellä on kuumempaa, koska lämmin ilma nousee ylös. Alalauteet ovat alempana, ja siellä on viileämpää. Kokeile ensin alalauteita, koska tämä on ensimmäinen kertasi savusaunassa. Hyvä idea. Aloitan alhaalta. Tämä penkki on lämmin. Mikä tuo liina on, jonka sinä laitoit penkin päälle? Tämä on istuinalusta, eli laudeliina. Se on pieni kankainen alusta, jonka päällä istutaan saunassa. Se suojaa ihoa kuumalta puulta, ja se on myös hygieenisempi. Hygieeninen tarkoittaa puhdasta ja terveyden kannalta turvallista. Kannattaa aina ottaa oma istuinalusta mukaan saunaan. Voi, minulla ei ole sellaista. Ensi kerralla otan mukaan. Voinko käyttää pyyhettä sillä aikaa? Totta kai. Pyyhe toimii hyvin istuinalustana. Nyt näytän, miten löylyä heitetään. Tuolla on kiuas, eli se iso kivikasa. Otan tästä kauhalla vettä ämpäristä ja heitän sen kivien päälle. Mikä on kauha?
Ja mikä on ämpäri? Kauha on pitkävartinen puinen kuppi, jolla otetaan vettä. Ämpäri on iso astia, jossa vesi on. Ämpäriä kutsutaan myös sanalla kiulu. Kiulu on vanha suomalainen sana, ja monet käyttävät sitä saunassa. Kuulitko sen äänen? Kyllä. Se sihisi. Ja nyt tuntuu paljon lämpimämmältä. Tämä on löyly, eikö niin? Juuri niin. Löyly on se kuuma ja kostea ilma, joka nousee kiviltä. Savusaunassa löyly on pehmeämpi kuin sähkösaunassa, koska lämpö tulee tasaisesti joka puolelta. Pehmeä löyly tarkoittaa, ettei se pure ihoa, vaan tuntuu miellyttävältä ja lempeältä. Se on totta. Tämä löyly tuntuu todella lempeältä. Mikko, mikä tuo vihreä oksakimppu tuolla seinällä on? Se on vihta. Tai jotkut suomalaiset sanovat vasta. Se riippuu siitä, mistä päin Suomea olet. Länsi-Suomessa sanotaan vihta ja Itä-Suomessa sanotaan vasta. Se on kimppu koivun oksia ja lehtiä, ja sillä läpsytetään ihoa kevyesti saunassa. Läpsytetään ihoa. Eikö se satu? Ei, se ei satu, jos tekee sen oikein. Läpsyttäminen tarkoittaa, että lyö kevyesti ja nopeasti. Se parantaa verenkiertoa, eli veri liikkuu nopeammin kehossa. Ja koivun lehdet tuoksuvat todella hyvälle. Koivun lehdet vapauttavat tuoksua, kun ne kastuvat lämpimässä vedessä. Haluatko kokeilla? Kokeilen varovasti. Se tuntuu oikeastaan todella hyvältä. Iho tuntuu lämpimältä ja eläväiseltä. Ja tuoksu on ihana. Kuin metsä. Niin juuri. Koivun tuoksu on monelle suomalaiselle saunan tärkein tuoksu. Koivu on se valkorunkoinen puu, jota näkyy Suomessa kaikkialla. Sitä käytetään myös juhannuksena koristeena. Juhannus on suomalainen juhla kesäkuussa, jolloin saunotaan paljon. Minun täytyy kokea juhannus Suomessa. Mutta nyt? Onko täällä vähän liian kuuma? Iho on punainen ja sydän lyö nopeasti. Se tarkoittaa, että on hyvä hetki mennä ulos vilvoittelemaan. Vilvoittelu tarkoittaa, että jäähdytät kehoa saunan jälkeen. Ja tiedätkö, mikä on paras tapa vilvoitella täällä? Sano, mutta en lupaa mitään. Hyppäämme järveen. Mikko! Tuo vesi näyttää todella kylmältä. Tuolla uimassa olevat ihmiset huutavat. Onko tämä vaarallista? Ei ole vaarallista, jos tekee sen rauhallisesti. Nyt on huhtikuu, ja järven vesi on noin 6 tai 7 astetta. Se on kylmää, mutta keho on juuri nyt todella kuuma saunasta. Siksi se tuntuu virkistävältä. Virkistävä tarkoittaa, että jokin saa sinut tuntemaan olosi eläväksi ja energiseksi. 6 astetta. Se on melkein jäätävää. Mutta kaikki muut tekevät sen, joten haluan ainakin yrittää. Mitä minun pitää muistaa? Ensinnäkin, älä hyppää suoraan veteen pää edellä. Kävele rauhallisesti portaita pitkin veteen. Hengitä syvään ennen kuin menet veteen, koska kylmä vesi voi tehdä hengityksestä nopeaa ja vaikeaa. Selvä. Hengitän syvään. Okei. Menen nyt. Hyvä. Minä tulen heti perässä. Muista, ettei tarvitse olla vedessä pitkään. Puoli minuuttia tai minuutti riittää hyvin. Voi
Se on niin kylmää. Jalat puutuvat. Puutua tarkoittaa, ettei tunne melkein mitään, eikö niin? Kyllä. Puutua tarkoittaa, että iho ja lihakset tuntuvat tunnottomilta kylmyyden takia. Mutta se menee ohi nopeasti. Yritä mennä olkapäihin asti. Nyt olen olkapäihin asti. Iho pistää. Mutta hetkinen, se alkaa tuntua hyvältä. Jokin energia kulkee koko kehossa. Se on adrenaliini. Adrenaliini on kehon oma kemikaali, joka vapautuu, kun koet jotain jännittävää tai yllättävää. Se tekee olosi energiseksi ja valppaaksi. Valppaus tarkoittaa, että olet hereillä ja keskittynyt. Tunnen sen! Ihan kun olisin herännyt ensimmäistä kertaa kunnolla. Mutta nyt tulen ulos, koska jalat alkavat täristä. Hyvä. Tule. Kääri pyyhe ympärillesi heti. Tiedätkö, miksi saunominen ja kylmä vesi ovat niin hyviä keholle? Kerro! Haluan tietää, miksi ihmiset tekevät tätä vapaaehtoisesti. Ensinnäkin, kuuma ja kylmä vuorottelu parantaa verenkiertoa. Verenkierto tarkoittaa, miten veri liikkuu kehossa. Kun menet kuumaan saunaan, verisuonet laajenevat, eli niistä tulee isompia. Kun menet kylmään veteen, ne supistuvat, eli niistä tulee pienempiä. Tämä vuorottelu on kuin jumppaa verisuonille. Jumppaa verisuonille. Se kuulostaa terveelliseltä. Onko muita hyötyjä? Kyllä. Monet sanovat, että kylmä vesi vähentää stressiä, parantaa unta ja nostaa mielialaa. Mieliala tarkoittaa sitä, miten tunnet olosi, esimerkiksi iloinen, surullinen tai rauhallinen. Kylmän veden jälkeen monet ihmiset tuntevat olonsa onnelliseksi ja rauhalliseksi. Niin minäkin tunnen juuri nyt. Olen väsynyt, mutta jotenkin onnellinen ja rauhallinen samaan aikaan. Onko totta, että kylmä vesi vahvistaa myös vastustuskykyä? Monet uskovat niin. Vastustuskyky tarkoittaa kehon kykyä taistella sairauksia vastaan. Kun keho tottuu kylmään vähitellen, se voi auttaa kehoa pysymään terveenä. Mutta se vaatii säännöllisyyttä. Säännöllisyys tarkoittaa, että tekee saman asian usein ja toistuvasti. Haluan tulla uudelleen. Mutta nyt haluaisin mennä takaisin saunaan, koska on vähän kylmä. Mikko, kerroit, että täällä on hiljainen sauna. Voimmeko kokeilla sitä seuraavaksi? Totta kai. Mennään hiljaiseen saunaan. Se on aivan erilainen kokemus. Tämä rakennus näyttää uudelta ja kauniilta. Onko tämä se hiljainen sauna? Kyllä, tämä on hiljainen savusauna. Se on esteetön ja hiljainen sauna. Mutta ennen kuin menemme sisälle, minun täytyy kertoa sinulle säännöistä. Selvä. Kerro. Haluan noudattaa kaikkia sääntöjä oikein. Noudattaa tarkoittaa, että tekee niin kuin säännöt sanovat, eikö niin? Juuri niin. Hyvä Suomi. Hiljaisessa saunassa on tärkeintä, ettei puhuta ääneen. Monet ihmiset tulevat tänne, koska haluavat nauttia rauhasta ja hiljaisuudesta.
Hiljaisuus tarkoittaa tilaa, jossa ei ole melua tai puhetta. Se on monelle suomalaiselle tärkeä osa saunakokemusta. Eli emme voi puhua saunassa ollenkaan. Emme voi, mutta se on osa kokemusta. Suomalaiset arvostavat hiljaisuutta. Arvostaa tarkoittaa, että pitää jotain tärkeänä ja kunnioittaa sitä. Saunassa hiljaisuus tarkoittaa, että jokainen saa olla omassa rauhassaan. Kuuntele löylyä, kuuntele omaa hengitystäsi ja anna mielen rauhoittua. Se kuulostaa kauniilta. Kotimaassani meillä on kuumia lähteitä, ja siellä on usein samanlainen hiljaisuus. Tämä tuntuu tutulta. Niin, Suomessa ja monissa muissa maissa on yllättävän paljon yhteistä. Molemmissa kulttuureissa arvostetaan hiljaisuutta ja omaa tilaa. Oma tila tarkoittaa, ettei mennä liian lähelle toista ihmistä. Selvä, mennään sisälle. Tästä eteenpäin ollaan hiljaa. Selvä. Nyt voimme taas puhua. Miltä se tuntui? Se oli... En löydä sanoja. Olin hiljaa, mutta kehoni ja mieleni puhuivat. Tunsin jokaisen löylyn ihan eri tavalla, kun ei puhunut. Se oli kuin meditaatiota. Niin juuri. Monet suomalaiset sanovat, että sauna on kuin kirkko. Se on pyhä paikka, jossa ollaan rehellisiä itselleen. Pyhä tarkoittaa jotain, jota kunnioitetaan syvällisesti. Ja rehellinen tarkoittaa, ettei esitä mitään, vaan on oma itsensä. Ymmärrän nyt, miksi saunominen on niin tärkeää suomalaisille. Se ei ole vain pesemistä tai kuumaa ilmaa. Se on paikka, jossa voi pysähtyä ja olla rauhassa. Suomessa on vanha sanonta. Saunassa ollaan kuin kirkossa. Se tarkoittaa, että saunassa käyttäydytään kunnioittavasti, rauhallisesti ja rehellisesti. Sanonta on vanha viisas lause, joka siirtyy sukupolvelta toiselle. Se on kaunis sanonta. Haluan muistaa sen. Mikko, minulla alkaa olla nälkä. Voidaanko mennä kahville? Näin tuolla alhaalla kahvilan. Totta kai. Tuolla on kahvila. Ja meidän pitää juoda paljon, koska saunominen kuivattaa kehoa. Kuivattaa tarkoittaa, että keho menettää nestettä. Mennään. Mikko, tuolla rannassa on erikoinen merkki. Siinä lukee avantouintipaikka. Mikä on avantouinti? Avantouinti on suomalainen perinne, jossa uidaan jääkylmässä vedessä talvella. Avanto tarkoittaa reikää jäässä. Talvella, kun järvi on jäässä, jäähän tehdään reikä, ja ihmiset menevät siihen reikään uimaan. Reikä jäässä. Ja ihmiset menevät sinne uimaan. Vapaaehtoisesti. Miksi? Kyllä, vapaaehtoisesti. Avantouinti on todella suosittua Suomessa. Talvella veden lämpötila voi olla 0 astetta tai jopa pari astetta kylmempi. Se kuulostaa hullulta, mutta kun olet ensin käynyt kuumassa saunassa, kylmä vesi tuntuu virkistävältä. 0 astetta. Tänään vesi oli 6 astetta ja minä melkein huusin. 0 astetta on ihan eri asia. Se on totta. Mutta keho tottuu siihen ajan myötä. Monet avantouimarit sanovat, että ensimmäinen kerta on kaikkein vaikein, mutta sen jälkeen haluaa mennä uudelleen ja uudelleen. Miten avantouinti käytännössä toimii? Käytännössä tarkoittaa,
miten se oikeasti tehdään askel askeleelta, eikö niin? Juuri niin. Ensin käydään saunassa normaalisti, noin 10 tai 15 minuuttia. Sitten kävellään avantoon. Monet käyttävät tossuja tai sandaaleja, koska jäällä on liukasta ja kylmää. Liukas tarkoittaa, että jalka voi lipsahtaa helposti, koska pinta on sileä. Selvä. Tossut jäällä. Ja sitten? Sitten laskeudut avantoon portaita tai tikkaita pitkin. Tikkaat tarkoittavat puista tai metallirakennelmaa, jossa on askelmia ja joista pidät kiinni, kun menet veteen. Vedessä ollaan yleensä hyvin lyhyt aika, noin puoli minuuttia tai minuutti. Ei tarvitse uida, vaan riittää, että seisoo vedessä olkapäihin asti. Eli ei tarvitse sukeltaa kokonaan. Sukeltaa tarkoittaa, että menee kokonaan veden alle. Myös pää. Ei. Sukeltaminen ei ole pakollista, eikä sitä edes suositella aloittelijalle. Pää pidetään aina veden yläpuolella. Sen jälkeen noustaan ylös. Kuivataan keho nopeasti ja mennään takaisin saunaan. Monet toistavat tämän useamman kerran. Sauna, avanto, sauna, avanto. Kuinka moni suomalainen harrastaa avantouintia? Aika moni. Suomessa on satoja avantouintipaikkoja ympäri maata. Täällä avantouinti on erityisen suosittua talvella. Ja tiesitkö, että Suomessa on myös avantouinnin maailmanmestaruuskilpailuja? Maailmanmestaruuskilpailuja. Kilpailu tarkoittaa tapahtumaa, jossa ihmiset yrittävät olla parempia kuin muut. Eikö niin? Ihmiset kilpailevat siitä, kuka selviää kylmästä vedestä. Kyllä, tavallaan. Se on hauska ja erikoinen tapahtuma. Mutta tavallisille avantouimareille tärkeintä on oma hyvinvointi, ei kilpaileminen. Monet sanovat, että avantouinnin jälkeen kehossa on ihana läntö, joka kestää tuntikausia. Mikko, lupaan sinulle, että tulen tänne talvella kokeilemaan avantouintia. Jos selvisin tänään 6 asteen vedestä, ehkä selviytyisin myös 0-asteisesta. Sovitaan niin. Talvella tulemme tänne uudelleen ja silloin kokeillaan avantoa. Se on lupaus. Mutta nyt, meillä on vielä aikaa rannekkeessa jäljellä. Haluatko kokeilla vielä rantasavusaunaa? Se on iso ja tunnelmallinen. Kyllä. Haluan kokeilla kaikki saunat tänään. Tämä kaakao on täydellinen saunomisen jälkeen. Kädet ovat vielä lämpimät ja koko keho tuntuu rennolta. Mikko, miten usein sinä käyt saunassa? Minä käyn saunassa noin 2 tai 3 kertaa viikossa. Minulla on kotona oma sauna, joten voin saunoa milloin haluan. Sinulla on oma sauna kotona. Onko se normaalia Suomessa? Kyllä. Suomessa on yli 3 miljoonaa saunaa, eli melkein joka kodissa on sauna. Se on yksi ensimmäisistä asioista, joita suomalaiset haluavat uuteen kotiin. Minulla on pieni sähkösauna kylpyhuoneessa. 3 miljoonaa saunaa. Ja Suomessa asuu vain noin 5,5 miljoonaa ihmistä. Eli melkein jokaisella perheellä on oma sauna. Niin juuri. Jos kotona ei ole omaa saunaa, monessa kerrostalossa on taloyhtiön sauna. Taloyhtiö hoitaa talon yhteisiä asioita, ja kaikki asukkaat kuuluvat siihen. Taloyhtiön saunassa on vuorot, eli jokaiselle asukkaalle on oma saunavuoro. Vuorot. Eli tiettynä päivänä ja kellonaikana on sinun vuorosi käydä saunassa. Kyllä.
Esimerkiksi sinulla voi olla saunavuoro keskiviikkona kello 6–8. Ja monissa taloyhtiöissä on myös erikseen naisten ja miesten vuorot. Meidän opiskelija-asunnossa ei ole saunaa. Mutta nyt kun tiedän, kuinka ihana kokemus saunaminen on, haluan löytää paikan, jossa voin saunoa useammin. Helsingissä on paljon yleisiä saunoja, joihin voi mennä kuka tahansa. Julkinen sauna tarkoittaa saunaa, joka on avoinna kaikille. Helsingissä on useita todella suosittuja julkisia saunoja. Hyvä tietää. Muuten, kuulin kuntosalilla yhden sanan, jota en ymmärtänyt. Joku sanoi, että hän menee saunalenkille. Mikä on saunalenkki? Hyvä kysymys. Saunalenkki on makkara, joka on lenkin muotoinen. Sitä grillataan tai lämmitetään saunomisen jälkeen. Se on hyvin perinteinen suomalainen saunaruoka. Makkara. Eli saunalenkki on ruokaa, ei liikuntaa. Mutta hetkinen, onko olemassa myös sana lenkkisauna? Kyllä. Ja se tarkoittaa ihan eri asiaa. Lenkkisauna tarkoittaa saunaa, johon mennään lenkin jälkeen. Lenkki tarkoittaa juoksu- tai kävelylenkkiä. Eli ensin käydään lenkillä ja sen jälkeen mennään saunaan. Se on monelle suomalaiselle iltatapa. Saunalenkki on makkara. Ja lenkkisauna on sauna lenkin jälkeen. Suomen kieli on hauska, koska sanojen järjestys muuttaa koko merkityksen. Niin juuri. Se on yksi suomen kielen erikoisuuksista. Yhdyssanoissa, eli sanoissa, jotka koostuvat kahdesta sanasta, viimeinen osa kertoo, mikä asia on, ja ensimmäinen osa kertoo, millainen se on. Saunalenkki. Se on makkara. Lenkkisauna. Se on sauna, johon mennään lenkin jälkeen. Kiitos, Mikko. Tuo selitys oli todella selkeä. Opin tänään niin paljon uusia sanoja ja asioita. Löyly, lauteet, kauha, vihta, avanto, vilvoittelu, hiljaisuus. Ja nyt myös saunalenkki. Ja tiedätkö, mikä on tärkeintä? Suomalaisessa saunassa ei ole oikeaa tai väärää tapaa. Saunassa ollaan niin pitkään kuin hyvältä tuntuu, ja jokainen saunoo omalla tavallaan. Tärkeintä on, että kunnioitetaan muita saunojia ja nautitaan olosta. Se on kaunis ajatus. Saunassa ei suoriteta, vaan nautitaan. Suorittaa tarkoittaa, että tekee jotain mahdollisimman hyvin tai nopeasti. Mutta saunassa ei tarvitse suorittaa. Juuri niin. Ja suomalaisilla on sanonta siitä, saunassa ei ole kiire. Se tarkoittaa, että saunassa aika pysähtyy ja voi vain olla. Saunassa ei ole kiire. Muistan sen aina. Mikko, katso tuota taivasta. Aurinko laskee järven taakse ja värit ovat uskomattomia. Auringonlasku tarkoittaa hetkeä, jolloin aurinko laskee horisontin taakse, eikö niin? Kyllä, auringonlasku on juuri sitä. Ja tänään se on erityisen kaunis. Huhtikuussa päivät ovat jo pitkiä, ja illalla valo on lämmin ja kultainen. Tämä on yksi parhaista asioista Suomen keväässä. Tänään oli yksi parhaista päivistäni Suomessa. Opin niin paljon saunakulttuurista ja ymmärrän nyt, miksi saunominen on niin tärkeä osa suomalaista elämää. Se ei ole vain peseytymistä. Se on rauhaa, luontoa
ystävyyttä ja hyvinvointia. Se on kauniisti sanottu, Anna. Ja tiedätkö, sinä opit suomea todella nopeasti. Tänään puhuit suomea koko päivän ja pärjäsit hienosti. Pärjätä tarkoittaa, että selviää tilanteesta hyvin. Kiitos, Mikko. Se merkitsee minulle paljon. Merkitä tarkoittaa tässä, että asia on minulle tärkeä. Ilman sinua en olisi uskaltanut kokeilla savusaunaa, enkä ainakaan hypätä kylmään järveen. Uskaltaa tarkoittaa, että tekee jotain, vaikka pelottaa. Ja sinä uskalsit tänään paljon. Muista, me sovimme, että tulemme talvella takaisin. Silloin kokeillaan avantouintia oikeassa avannossa. Kyllä, se on lupaus. Talvella tulemme takaisin ja kokeillaan avantoa. Ja ehkä sitten grillaamme saunalenkkiä. Saunalenkin kiukaalla, se on hyvä suunnitelma. Mutta nyt meidän pitää lähteä, koska viimeinen bussi lähtee pian. Kyllä, mutta ensin haluan kiittää tätä paikkaa. Kiitos, ihana saunapaikka. Kiitos saunasta, järvestä ja rauhasta. Järvi ei vastaa, mutta uskon, että se kuulee. Mikko, tämä oli ihana päivä. Nyt tiedän, miksi suomalaiset rakastavat saunaa niin paljon. Se on suomalaisen kulttuurin sydän. Ja nyt se on osa sinunkin elämääsi, Anna. Hetkinen, minulle tuli viesti. Se on yliopistolta. Siinä kirjoitetaan jotain opiskelija-asunnosta. Mikko, mitä tarkoittaa irtisanomisilmoitus? Irtisanomisilmoitus. Se tarkoittaa, että Anna, luetaan se viesti rauhassa bussissa. Mikko, toivottavasti se ei ole mitään pahaa. Juuri kun ajattelin, että kaikki menee hyvin,